Ladies and gentlemen, bästa deltagare, hyvät ihmiset. Pohjoismainen hyvinvointimalli, ilmastonmuutos, kestävä kehitys muodostavat ministereiden paneelin kolme teemaa, joista kaksi on maapallon kokoista ja hyvinvointimallillakin on globaalit siteet. Maa, ilma, vesi ja tuli kehystävät konferenssia ja muistuttavat meitä ihmisen läpikotaisesta yhteiselosta luonnon kanssa. Jaha. Onko pohjoismainen hyvinvointivaltio malli vai umpikuja? Tällä otsikolla järjestettiin tammikuussa vuonna 2008 Suomalaisen tiedeakatemian 100-vuotisjuhlaseminaari. Kysymystä selvitettiin monista eri näkökulmista. Tulokseksi saatiin, hyvinvointivaltio tuottaa hyvinvointia. Kansainvälisessä vertailussa Pohjoismaat sijoittuvat, kuten kaikki tiedämme, erittäin hyvin sekä objektiivisen että subjektiivisen hyvinvoinnin suhteen. Tuoreessa UNICEFin tutkimuksessa The Children Left Behind selvitettiin lasten materiaalista, koulutuksellista ja terveydellistä eriarvoisuutta vauraissa maissa. Pohjoismaat sijoittuvat kahteen tasa-arvoisimpaan ryhmään Hollannin ja Sveitsin kanssa. Eri tutkimuksissa erilaiset mittarit vaikuttavat jossain määrin tuloksiin ja maiden väliseen järjestykseen. Hyvin harvoin hyvinvointia ja ympäristökysymyksiä on arvioitu samoissa tutkimuksissa. Pohjoismaiden profiileissa on myös eroja. Pohjoismaat yltävät toistuvasti kärkisijoille kansainvälisissä vertailuissa ja kukin tavallaan. Siis hyvinvointimallimme on oivallinen tuottaessaan hyvinvointia melko tasa-arvoisesti. Mutta elämän muotomme, johon elämän tapamme perustuvat, ei ole ekologisesti kestävä. Saastutamme ympäristöä ja luonnonvarojen kulutus on väestömäärään nähden sangen suuri. Uuskolonialismin myötä olemme osallisia myös ihmisoikeusrikoksiin ja luonnon riistoon kehitysmaissa. Taloudellista kestävyyttä ovat rapauttaneet muun muassa finanssikriisin mekanismit. Sosiaalinen kestävyys kotiovillakin on joutunut koetukselle eriarvoisuuden kasvaessa ja ylikulutuksen lisääntyessä. Eriarvoisuuden kasvua on tapahtunut kaikissa Pohjoismaissa, vaikka se on vähäisempää kuin EU-maissa keskimäärin. Viime vuosina tuloerojen kasvu on ollut OECD-maista nopeinta Suomessa. Niinpä keskusteluun on noussut kysymys, onko Suomi enää pohjoismainen hyvinvointivaltio? Vastaukset vaihtelevat. EU:n köyhyysvuotena 2010 köyhyys on ollut esillä monin puhuttelevin tavoin. Jos ei ole rahaa kunnon kenkiin, kävelemisen halpa harrastus käy vaikeaksi. Lapsen leirikoulumaksu voi kaataa kuukauden budjetin ja pakottaa leipäjonoon. Sosiaali- ja terveysongelmat ovat yleisimpiä niissä vauraissa maissa, joissa ero rikkaiden ja köyhien välillä on suuri. Eriarvoisuuden aste on yhteydessä muun muassa luottamukseen, elinajan odotteeseen, mielenterveysongelmiin, ylipainoon, perheväkivaltaan ja vankilatuomioihin sekä sosiaaliseen liikkuvuuteen. Mitä tasa-arvoisempi yhteiskunta on, sitä parempi se on kaikille.
Näin päättelevät muun muassa brittitutkijat Wilkinson and Pickett. Suuret tuloerot merkitsevät sosiaalisen etäisyyden kasvua eri väestöryhmien välillä, jolloin luottamus vähenee. Eriarvoisuus lisää ihmisten epävarmuutta. Se tuottaa pelkoa omasta riittävyydestä ja häpeää vaatimattomasta sosiaalisesta asemasta. Näin syntyy stressiä, joka kroonisena heikentää selviytymistä sekä lisää sairauksia ja väkivaltaa. Mielialalääkkeiden laajalle levinnyt käyttö heijastaa osaltaan epävarmuuden ja riittämättömyyden kokemuksia. Eriarvoisuus heikentää kansanterveyttä. Eriarvoisuus lisää kilpailuhenkistä kulutusta. Näin eriarvoisuuden ja ylikulutuksen kasvu kietoutuu toisiinsa. Eriarvoisuutta vähentämällä voidaan vähentää kulutusta. Maailman 500 miljoonaa rikkainta ihmistä, noin 7% maapallon väestöstä, vastaa noin puolesta ihmiskunnan aiheuttamia hiilidioksidipäästöjä. Tasa-arvoisuuden aste on kuin vatupassi, jolla voidaan arvioida yhteiskunnallisen kehityksen tasapainoisuutta. Tai lyhyemmin, tasa-arvoisuuden aste on yhteiskunnallisen kehityksen vatupassi. Onko sitten kestävästä kehityksestä uudistajaksi? Onhan sitä kritisoitu hampaattomuudesta ja hajanaisten aktiviteettien virrasta. Muiden ohjelmien varjossa kestävä kehitys on yhteiskunnan reunamilla. Se pitäisi saada politiikan keskiöön. Kestävä kehitys on kuin leipomaton leipä. Ainekset ja välineet ovat pöydällä. On kuin pähkäilisimme, missä järjestyksessä ja mittasuhteissa ainekset sekoitetaan. Puuttuuko meiltä siis resepti? Voi olla, että resepti on osittain tabujen takana. Näin voi päätellä uuden aallon keskusteluteemoista, joissa asetetaan kyseenalaisiksi jatkuva talouskasvu sekä yksiviivainen usko teknologiaan pelastavana voimana. Hallitsevassa ajattelutavassa tähdennetään jatkuvan talouskasvun turvaamista, työn tuottavuuden lisäämistä sekä työurien pidentämistä ja julkisten menojen karsimista. Näkemys edustaa lisää samaa periaatetta. Taustalla on käsitys siitä, että vain lisäämällä kasvua voidaan rahoittaa hyvinvointivaltiota ja ympäristön suojaa.